Tänään tutustumme Suomen ensimmäiseen neliriviseen perunannostokoneeseen AVR Puma Plussaan. Olen Peter Globus ja edustan Globus Group Oy AB. Naattien murskaaja on modifioitu traktorikiittisestä mallista erotuksena murskatun massan purkusivulle. Koneessa on kaksi erillistä nostokanavaa. Molempien kanavien nostopäät koostuvat painorullista ja leikkureista. Ulomaiset leikkurit molemmissa nostokanavissa pyörivät hydraulikalla. Koneen toiminta, valvonta ja säätö perustuu kanpusväylään. Lähes kaikkia koneen toimintoja voidaan säätää ohjaamusta käsin. Kuljettajan työtä helpottaa molempien nostokanavien kameravalvonta. Koneen teoreettinen nostoteho ylittää 100 tonnia tunnissa. Tällä tehoalueella käsivalinta koneen päällä ei ole enää tarkoituksenmukaista. Koneen nostomekaniikka koostuu kahdesta nostomatosta, kaksiportaisesta varsirulliin perustuvasta varrenpoistosta, siirtomatoista, leveästä vinoon asetetusta nappulamatosta ja kehäelevaattorista, joka nostaa perunat lajittelutasolle ja edelleen säiliöön. Perunoiden siirto nappulamatolta kehäelevaattorille voi tapahtua usealla eri tavalla. VarioWeb-varustuksessa on koneessa valmiina sekä aksiaalirullasto että siirtomatto, joiden suhdetta kuljettaja voi säätää hytistä. Koneen säiliö vetää noin 8 tonnia perunaa. Tämä tarkoittaa nostomatkassa 500-600 metrin ajomatkaa. Kone voidaan tyhjätä myöskin ajaessa. Sujuva nosto edellyttää, että siirtokalusto ja logistiikkaketju pellolta varastolle on kunnossa. Näin tehokas nostoketju edellyttää tyypillisesti perunoiden käsittelyä irtotavarana. Nelirivinen nostotekniikka tulee tarjoamaan vakavan vaihtoehdon kaksirivisille itsekulkeville nostokoneille. Sen käsiteltävyys, päistileveys ja muut ominaisuudet ovat hyvin samanlaiset kaksivisen tekniikan kanssa, ja hinta lisä verrattuna nostotehon kasvuun on varsin kohtuullinen.